Pohjanmaalaista pääsarjakiekosta syksystä 2014 vastaaneella Vaasan Sportilla on missio päällä. Jäljet viime kevään nolosta tyhjennysmyyntiepisodista pyritään peittämään ja Vaasaan pitää saada uskottavaa liigakiekkoa ennen kuin on liian myöhäistä. Ennen pyhäinpäivän liigakierrosta Sport onkin operoinut miltei 1,5 pisteen keskiarvolla ja löytyy myös uusiksi liiga-aikakauden yleisöennätyksensä. Nyt uransa viimeistä kautta valmentava ikoninen Risto Ruffa taa kuitenkin kovan haasteen. Vastaan luistelee tulevan maajoukkueen luotsin Antti Pennasen Tampereen Ilves. Myös Axelsson HD:llä on missio päällä. Hänen tulee taittaa noin 200 kilometrin matkaa Porista kasiteen pitkin länsirannikkoa myötäillen kohti Kuparisaaren jäähallia Vaasan Sähköareenaan. Axelsson HD aikoo tehdä tästä näyttämästä 9. valtaamaansa liigahallin. Joten työ, se jatkuu. Molemmat joukkueet on aika kovas vireessä ollut viime aikoina. Sporttihan on hurjas putkes, vaikka ne viimeksi hävisi Jypil. Ilveksellä muuten näyttänyt hyvät, mutta Kärpät nollasi tylysti heidät Nokia-areenalla torstaina. Mut jännä, odotetaan jopa 4000 yksilöä paikan päälle, että saadaan hyvä tunnelma. Mä veikkaan, että tästä voi tulla aika tiukkakin peli, vaikka Ilveksellä tietysti pitäisi pystyä nää voittamaan, mutta toi Sportin kotiyleisö on antanut heille kyllä hyvää boostia tällä kaudella. Mä väitän, että tää menee jatkoille. Ja Sportti vie siellä tän otteluun 3-2. Erityishuomion kiinnitän tänään Sportin maalivahtiin Miroslav Svobodaan, jonka on mahdollisuus hilata meikäläinen vielä liigapörssissä ylemmäs tässä jakson päätöspäivänä. Siinä mielessä vähän erilainen tämä systeemi, että ei tarvitse Vaasan kohdalla mennä niin kuin kaupungin läpi, tämä kaupunkikierros ja oikeastaan nyt puuttumaan. Mä jauhan sitten paremmalla ajalla jotain tässä Vaasasta. Merkittävä kauppapaikka Suomessa Mustasaaren alueen ympärille lopulta sitä nykyinen Vaasa niin kuin muodostui. Tykätään laivoista ja sitten täällä on aika paljon ruotsikielisiä tietysti. Musta Vaasa on antanut nimensä tällä kaupungilla. Thank you.
ottaa nyt kiekkoa haltuun ensimmäistä kertaa illassa. Svoboda, Ratinen iskee kiinni ja sen jälkeen pääsee Petr Koditek. Stranski kääntää lukolle ja sinne menee! Les Lancaster tekee oivan nousun ja saa siitä hyvän onnistumisen nyt myös pisteiden valossa. Näin Lancaster tasoittaa kauden toisella maalillaan pelin 1-1. Simon Stranski, syöttö poikittain perille, toimitusmaali edustalle, siihen pääsee väliin, Sitsei, Lerby ja näin pääsee purkamaan, mutta ei saa pois omista, tulee todella kova tilanne Ilvekselle ja tulee maali! Ilves toinen maali, Adramon, maalintekijä 53, Moller, Henkite, Antto Pelli. Syöttäjä 17, Assist Schulton, Samuel Ratinen. Aika 12, 51. Eka erätauko 2-2. Pitäisikö tämä nykyisellä 5 tonnia tämä halli? Tämä tosiaan tänään on 4 tonnia. Oli hyvä tunnelma, ehdottomasti oli hyvät entranssit ja sitten reaktiot entranssiin. Yleisöltä se alkushowhan sinänsä oli aika olematon. Mutta yleisö hyvin mukana tässä kyllä. Olen vaikuttunut. Jae, mykke. Sen verran vielä rohkeen lisätä, että komea Silveksi 2-1 maali olisi kyllä ehdottomasti hylätty koukkaamisen takia. Et sanotaan kommenteissa, oletteko samaa mieltä? Gledening, no look syöttö, palve, kääntää, oi mikä maali! Kääntää maali edustalle, sitten Jani Nyman ja runnoo sisään! Runnoo rystyllä sisään!
Mäntykivi pääsee katkoon, Alvarez ja loistava paikka, sen menee, Joona Ikonen täräyttää kiekon nyttiin, 6-2 lukemiin hankkiutuu tässä vaiheessa Tampereen Ilves Vaasan lauantai-illassa. Tällä kertaa Robin Alvarez vaihtaa puolta ja Joona Ikonen pääsee herkuttelemaan maalilla ja tekemään tämän illan toisen tehopisteensä. Isoiksi lukemat lopussa sitten kääntyvätkin. Vaikka maali odottamaan huomattavasti enemmän on luonut illassa kotijoukkueen, niin... Ehdottomasti positiivisia fiiliksiä jäi tuossa Sportista. Siellä oli hyvä tunnelma, sitä oltiin kehuttu se Sportin tunnelmaa. Mutta se, missä mä yllätyin, että se koko halli oli niinku otettu hyvin mukaan. Että se ultrakatsomo, se Red Army siis otti hyvin mukaan sitä istumakatsomoa niihin tavutuksiin ja näin poispäin. Että siellä koko hallissa vallitsi semmoinen kiihkeä tunnelma. Kyllä, niinku, että mitä nyt vertaa esimerkiksi Lahteen, niin hemmetisti siis parempi. Toki Ilves ehkä sytyttää vähän enemmän kuin Lukkoa, ja siinä mielessä aina vaikea verrata. Mutta hyvät puhtaat paperit annaanko lähettömästi tuolle Sportin tunnelmalle ja Sportin faneille. Mitä pelistä, niin Sport olisi ehkä ansainnut enemmänkin siinä. Sportilla oli hemmetimoista paikkaa kyllä siinä kolmoserässä varsinkin. Mutta tänään näin, ja Sportilla on aika useinkin mun mielestä ollut vähän näin, että jos katselee kuunnellut Duffaan lehdistysilaisuuksia, niin Sportilla on kyllä paikkaa, mutta kun ei pitäisi saada kiekkoa niin reppuun lyötyä enemmän, mutta ei ollut nyt tällä kertaa se, että olisi niin kuin kunnolla ketsuppipullo auennut sieltä, mutta edelleenkin siis Sportin pelaaminenhän näyttää ihan hyvältä. Semmonen pieni miinus täytyy antaa, vaikka se on tavallaan myöskin meikäläisen tämmösen impäsillenomaisen yksilön oma mukaan, niin on se, että kun mä varasin sitä istumapaikkaa, niin se käänsi siellä lippu.fi kautta Sport. Mä en tiedä, onko se Sportin vika vai kenen vika se on. Mut se käänsi sen katsomokartan toistepäin siinä kohtaa, kun mä olin sitä lippua ostamassa. Mä luulin, että mä olisin ostanut lippun sieltä ylärivistä, parhaalta mahdollisesta paikalta melkeinpä. Miinus aitiot tietysti. Mut sit mä olinkin semmosen hemmetimoisen lasikaiteen takana siinä heti ensimmäitteeksi. Et sieltä tuikottella niinku, tai niinku piti sieltä löytää katse. Ja tuille osi kenttää, niin oli aika vaikea, että et semmonen, mutta mä en tiedä kenen vika se, ei siinä aika Sportin vika, mutta korjatkaan. Mä oon nimittäin Riso Helkkarissa semmonen, että mä olen nyt sekä Lahdessa, että Lahdessa on ihan omaa, kun nyt Vaasassa, niin taas joutunut niin kuin hemmettimoiseen kaiteen taa. Justi ensimmäiseksi, ei ole varmaan kivaa kattoakaan. Mutta kuten sanottu, niin
bra jobbat från Vaasa Sport. Seuraavaksi on todennäköisesti Lappeenranta, saa nähdä koska. Eiköhän se vielä tämän vuoden puolella ole. Hyvää jatkoa, näkemiin.